tähteni hän jätti taivaan kirkkauden. Minun vuoksi astui alas maailmaan. Mua varten antoi sanan iän kaikkiseen. Lupauksen tarjos toivon ainoaan. Minun vuoksi kesti iskut raippojen. Otti maljan tuskan verta hikoilleen. Ristin kantoi, kärsi kuoleman ja kirouksen. Minun syntisyyden täysin sovittaen. Nousi ylös taivaaseen hän isän kirkkauteen. Nyt mun puolestani jatkaa rukoustaan. Minä uskon, siksi pyydän ota kokonaan. Rakastamaan nyt ja ainiaan. Minä uskon, siksi pyydän ota kokonaan. Rakastamaan nyt ja ainiaan. No niin, tervehdys sinulle kuulijani ja näkijäni. Tätä hartautta tehdään pitkäperjantai iltapäivänä ja luen täältä Jumalan sanasta muutaman jakeen. Sillä minä annoin teille ennen kaikkea tiedoksi sen, minkä itse olin saanut, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan ja että hänet haudattiin ja että hän nousi kuolleista kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Pääsiäisaikahan kestää, niin kuin tiedämme, kiirastorstaista pääsiäisaamuun, ja siihen sisältyy monia asioita, joita me ihmiset toivottavasti hiljennymme myöskin kuuntelemaan ja ihmettelemään. Paavali kirjoitti tuossa ne asian ytimet, eli Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden. Ja hän on noussut ylös. Siinä on se pääsiäissanoman ydin. Kun itse tulin nuorena miehenä uskoon, en oikein käsittänyt näitä asioita, mutta nyt on vuosia kulunut, niin ymmärrän paljon paremmin tämän Jumalan suuren suunnitelman. Kun katsomme Vanhaa testamenttia, niin siellähän ensimmäinen pääsiäinen oli sitä, että Israel pääsi Egyptin orjuudesta pois. Ja siinä oli vähän samanlaisia tunnusmerkkejä kuin tässä toisessa pääsiäisessä. Eli sinä yönä, kun Israelin kansa lähti Egyptistä, niin heidän piti jokaisen uhrata karitsa. Ja tuon karitsan veri piti sitten sivellä sinne ovien pihtipieliin ja sinne yläosaan. Sitä varten, että kun tuli se tuhoaja, joka tuhosi nämä kaikki esikoiset Egyptistä, se tuhoaja tiesi, että siihen huoneeseen ei voi mennä. Se on minusta valtavan hieno esimerkki siitä, mitä Jumala suunnitteli, kun hän lähetti poikansa Jeesuksen meidän keskellemme. Jeesus tuli nimenomaan, niin kuin tuossa laulussa sanottiin, minun tähteni. Hän tuli ihmiskunnan tähden suorittamaan sen tehtävän, minkä isä oli hänelle antanut. Ja tämä on valtava asia. Silloin kun tulin uskoon, niin silloin tajusin eka kerta, että mitä on todella se, että Jeesus on tullut. Se rauha ja ilo, jonka sain sydämeen, sitä ei voi niin kuin sanoin kuvata. Monille nämä asiat jää ulkopuoliseksi ja mysteereiksi ja me vietämme pääsiäistä vanhan tavan ja kaavan mukaan, emmekä ymmärrä sen syvintä salaisuutta ja sitä, mitä Jumala haluaisi meille kertoa
haluaisin tänäänkin kertoa tämän korona-ajan keskellä. Moni on varmaan joutunut hiljentymään ja hiljentämäänkin elämänsä tahtia, niin nytkin on hyvä aika niin kuin ottaa vaikka Jumalan sanaa esiin ja lukea siitä. Jumalalla voi olla sinullekin aivan selkeä suunnitelma. Ennen kaikkea hän haluaa pelastaa sinut. Ja se veri, jonka Jeesus vuodatti Golgatalla, ja kun hän antoi henkensä, ne ovat myöskin koettavissa. Ihminen voi kokea, että synnit saadaan anteeksi. Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Voidaan vielä tänä päivänä saada rauha ja ilo sydämeen. Voidaan kokea, että Jumala on todellinen. Nämä ei ole mitään satuja ja tarinoita, vaan tänä päivänäkin Jeesus vielä pelastaa ja vapahtaa. Miljoonat ihmiset ovat tämän kokeneet ja varmaan vielä tulevat kokemaan. Siksi haluaisin sanoa sinulle tänäkin pääsiäisenä tämän sanoman keskellä, joka on myöskin surullinen, mutta myöskin iloinen, että Jeesus Kristus on tullut sinua varten. Uskon elämässä on huomannut, että Jumalan armo on todella rikasta ja se riittää joka päivälle. Sinäkin voit sen kokea, ei muuta kuin laitat vaan kädet ristiin ja sydämessäsi lähet Jeesusta ja pyydät häntä sydämeesi. Niin voit kokea, että ihmeen rauha ja ilo valtaa sinun sydämesi. Jumalan armo riittää kaikille ihmisille. Hän ei katso rotuja eikä sukupuolta, vaan hän katsoo sydämeen. Tässä toisena lauluna haluaisin laulaa tällaisen laulun, missä sanotaan, että jos Herra ottaa armon pois, niin miten sitten meille käy. Ja siinä puhutaan myöskin siitä, mikä on kaikkein niin kuin arvokkainta ihmisen kokea, eli se, että synnit on anteeksi annettu. Oi Herra, jos ottaisit armosi pois, ei jäljellä mitään, ei mitään ois. Ei arvoa millään mulla, kuin sanoilla, jotka sain kuulla, on syntini anteeksi kaikki. Oi Herra, sä ainoa kaikkein on, vaikka maailma mitä tarjotkoot. Ei arvoa millään mulla, kuin sanoilla, jotka sain kuulla, on syntini anteeksi kaikki. Kun viimein virran luo, saan tulla, oi anna, armo tuo. Ei arvoa millään mulla, kuin sanoilla, jotka sain kuulla, on syntini anteeksi kai. Siunausta sinun elämääsi.